Jos olet seurannut tekoälyasioita, korviisi on takuulla kantautunut sana konvoluutiohermoverkko. Sen avulla voi tehdä vaikka tällaisia taiteellisia tyylinmuutoksia. Tällä videolla näytän, miten konvoluutio toimii ja miten sitä voi hyödyntää valokuvien ja videon käsittelyssä. Konvoluutio on pohjimmiltaan hyvin yksinkertainen laskutemppu, jossa liikkuva numeromaski kulkee kuvan yli. Maskin ja kuvan lukuja kerrotaan keskenään ja tulot lasketaan yhteen järjestelmällisellä tavalla. Ja tämän seurauksena kuva muuttuu erinäköiseksi. Asian ymmärtämiseksi meidän täytyy ensin kurkata digitaalisen valokuvan syövereihin nähdäksemme, kuinka siellä värit esitetään lukujen muodossa. Katsotaan tällaista perhoskuvaa, jonka otin Denverin Butterfly Pavilionissa. Kun zoomaamme kuvaan sisään, syvemmälle ja syvemmälle, näkyviin tulevat kuva-alkiot eli pikselit. Tässä 4x4 pikselin osakuvassa tumma osuus on perhosen siiven reunaa ja vihreä on epätarkkaa taustaa. Jokaisessa pikselissä on 3 lukua, jotka kertovat punaisen, vihreän ja sinisen värin määrän. Vihreässä värikanavassa oikeassa puoliskossa on suurempia lukuja kuin punaisessa tai sinisessä, koska kuvassa tausta on vihreä. Ja nyt siihen konvoluutioon. Tarvitsemme 2 asiaa, kuvan sekä sitä muokkaavan maskin. Otetaan ensin maskiksi tällainen 3x3 lukuruudukko. Ensimmäisessä rakkeessa on -1, toisessa 0 ja kolmannessa 1. Keskitytään aluksi siihen pikkuruiseen 4x4 pikselin osakuvaan, jossa näkyy osa perhosen siipeä. Valitaan vihreä värikanava esimerkkikuvaksemme konvoluution laskemiseen. Siinä on juuri sopivasti pystysuora jakolinja tumman ja vaalean alueen välissä. Konvoluutiossa maski asetetaan kuvan päälle ensin niin, että maskin keskimmäinen luku osuu vasemman yläkulman pikseliin. Laitan myös harmaalla näkyviin 4x4 pikselin osakuvan ulkopuolella olevia pikseliarvoja, koska maski ulottuu niidenkin päälle. Maski etenee askel askeleelta kuvan yli, ja oikealla puolella näkyy konvoluution rakentuminen. Mutta miten nuo tuloskuvan pikseliarvot muodostetaan? Lasketaan yksi niistä käsin. Ja aivopähkinä. Jätän 1 pikselin merkitsemättä, jotta sinä voit kokeilla laskea konvoluution itse. Kerro tuloksesi alla videon kommenteissa. Konvoluution lopputulema ei ole valokuva, vaan pikemminkin valokuvasta suodatettua kuvamuotoista tietoa. Valokuvassa näemme pystysuoran rajan tumman ja vaalean alueen välillä, ja konvoluutio puolestaan merkkaa tuon rajan vaalealla pystyviivalla. Jos katsomme pienen alueen sijasta koko kuvaa konvoluution jälkeen, huomaamme pystysuorien ääriviivojen korostuneen voimakkaasti. Voimme myös kääntää kuvan sävyt negatiiviksi. Ehkä se on hauskemman näköinen niin. Vastaavalla tavalla konvoluutiolla voidaan korostaa myös vaakasuoria ääriviivoja. Erona on vain se, että -1 laitetaan nyt maskin ensimmäiselle riville, ja 0 toiselle riville ja 1 alimmalle riville. Nyt perhoskuvassa näkyvät vaakasuorat ääriviivat. Kurkataan perhosen naamaa lähempää. Imukärsä näyttää erityisen selvästi, miten maski valitsee joko vaaka- tai pystysuorat reunat tehostettavakseen. Noista ääriviivakuvista tuli aika erinäköisiä kuin alkuperäinen valokuva. Konvoluutiomaskin valinnalla voidaan saada aikaiseksi sellaisiakin suodatuksia, jotka edelleen näyttävät valokuvalta. Voimme esimerkiksi terävöittää kuvaa.
Se onnistuu tällaisella maskilla, jossa on keskellä 9 ja ympärillä -1. Näin skarppaantuu pekingiläisen puiston vesiaihe. On mut aika rennonoloinen koira. Tässä taas näkymä Karnakin temppelistä Luxorista. Muinaisen Egyptin juhlalliset seinäkirjoitelmat nousevat hauskasti silmille, kun teemme konvoluution terävöitysmaskilla. Maskin ei suinkaan tarvitse olla kooltaan 3x3 pikseliä. Voimme käyttää paljon suurempiakin lukuruudukkoja. Kameran huonoa tarkennusta voi matkia maskilla, jossa on 1 ympyrän sisällä. Miksi näin? Asian voi huomata vaikka Markus Juvosen hienosta sammakkokuvasta, jossa etuala ja tausta ovat tarkennustason ulkopuolella. Pienet kiiltopisteet siellä näyttäytyvät kiekkoina, samanlaisessa pyöreässä muodostelmassa kuin 1 tuolla maskissa. Mitä hyötyä tällaisesta kuvaa sumuttavasta konvoluutiosta sitten on? Yleensähän yritetään ottaa tarkkoja valokuvia, eikä niitä suinkaan muuteta tarkoiksi jälkikäteen. Joskus sille voi olla tarvetta. Jos vaikka tekisimme esittelyvideota Viinissä sijaitsevalle hienolle Belvedere-palatsille, huomaisimme tekstin olevan vaikeasti luettava kuvan päällä. Mutta jos sumutamme kuvaa pikkuisen tuollaisella pyöreällä 1-maskilla, teksti erottuukin paljon selvemmin. Videomuodossa voisimme tehdä vaikka näin. Niin, ja meidän piti puhua konvoluutio-hermoverkoista ja syväoppimisesta. Niiden avulla voi vaikka vaihtaa videon tyylilajia. Tekniikan taustalla on tekoäly, joka on opetettu tunnistamaan kuvasta asioita. Kurkataan hiukan sen konepellin alle. Käytän esimerkkinä hermoverkkoa, joka on opetettu tunnistamaan valokuvista kissoja. Homma perustuu siihen simppeliin asiaan, että kissakuvassa on sopivissa paikoissa silmiä, korvia, suita, viiksikarvoja ja muita naaman osia. Ja edelleen, jokainen naaman osa koostuu pienemmistä osista, jotka pohjimmiltaan ovat maskeja, jollaisia näimme aikaisemmin poimassa ääriviivoja kuvista. Syväoppimiseen tarvitaan useita tasoja, joilla kullakin on oma tehtävänsä. Alimmalla tasolla on maskeja, jotka oppivat pienten yksityiskohtien muodot. Seuraava taso oppii tekemään palapelin tavoin pikkuisista yksityiskohdista suurempia muotoja. Nekin ovat konvoluutiomaskeja, mutta niiden luvut eivät viittaa suoraan pikseliarvoihin, vaan alemman tason maskeihin. Edelleen seuraavan kerroksen konvoluutiot oppivat koostamaan alemman tason muodoista naaman osia. Ylemmät konvoluutiokerrokset puolestaan koostavat niistä kissan kasvoja. Tyylin vaihdossa muutamme välikerroksissa olevat rakennuspalikat toisenlaisista kuvista opituiksi. Silloin koko kuvan tyylilaji vaihtuu toiseksi, vaikka sisältö pysyy samana. Äskeinen oli hyvin pikainen kurkistus konvoluutiohermoverkkoihin. Niistä voisi tehdä joskus ihan omankin videonsa. Olisiko se sinusta mielenkiintoinen aihe? Kerro alla kommenteissa. Tällä videolla näimme, miten konvoluutiolla, eli liukuvalla lukuruudukolla, saimme kuvasta poimittua esille ääriviivoja, tarkennettua kuvaa tai sumennettua sitä. Laitan videon selostukseen lisää linkkejä tietoon konvoluutiosta. Matematiikan ihmeitä on tulossa Savun tiedekanavalle lisää. Voit ehdottaa aiheita kommenteissa. Tämä konvoluutioideakin tuli opiskelukaverilta Jannelta. Nähdään seuraavalla videolla. Muista ottaa lukiossa pitkä matikka. Se kannattaa. Get funky!